Moi! Mä oon Musta-Pekka Ruuska ja tää on Zero to Iron Man! Tänään tapaan Saimaa ja tehosekoitin yhteistä tutun Matti Mikkolan. Tieto on aina niinku... Saimaa julkaisi 22. joulukuuta Urheilu Suomi-nimisen teemalevyn. Levy sisältää 15 urheiluaiheista rallia, jotka yhdistelevät niin jatsia, prokeeta kuin vanhaa suomalaista iskelmää. Mikä sun suhde on urheiluun itsellä? No, mä oon aina niinku ollut siinä tosi huono. Kun tolta pohjalta lähtee tekemään niinku urheilulevyä, niin mitä sä niinku ajattelit siitä ja miten sä lähdit niinku työstämään sitä? No, kyllä se tietenkin tuli tiedostettua, että siinä oli jotain niin kuin humoristista ja jännää olla silleen vähän tämmöisellä tuntemattomalla maaperällä. Päätettiin pitää se mua niin kuin jamisessa ja missä vaan niin kuin, et vaan niin kuin saatiin silleen niin kuin sielun kyllyydestä vaan jotenkin soittaa ja sooloilla eikä miettiä yhtään mitään semmoista niin kuin tuottaja tai levyyhtiö, millä siinä voi olla joskus semmoista, että ollaanpa nyt järkeviä ja suitsetaan nyt, ettei nyt mennä liiallisuuksiin. Vaan päinvastoin, että saa vaan vau. Että sen täytyy aina niin kuin, tulla jostain vähän silleen tyhjästä ja se täytyy yllättyä. Niin samalla tavalla tämmönen teema, että mistä alat tekee jotain levyä, pitää jotenkin niin kuin, tipahtaa sun syliin. Että kun oli eka se, että ei saamari, että kuin niinku hyvällä tavalla dorkaa olisi tehdä tällainen niin kuin urheilulevy, niin sitten mä laitoin chatissa viestiä tuolle meidän rumpali ja toiselle tuottajalle Epulle tosta. Ja sitten se vastaus oli, että no mut onhan semmonen tehty. Sitten mä olin sanoin, no mikä muka? Sitten no anna mä mietin. No se olikin valemuisto. Joku voi sanoa, että ne on itse asiassa Tour de France ja Chariots of Fire ja mitä näitä on, mut ne on, niinku ne on paljon spesifisempiä. Mm. Että käymme läpi kaikkia urheilulajeja ja katselemme sitä niinku eri näkökulmista, niin sellaista ei voi olla ja se johtuu siitä, että se on niinku maailman tasolla, se on niin käsittämättömän globaali ja laaja asia. Sarjolan Tivolista jossain on joku se semmonen jotkut vittu lentävät lautaset, minkä nimi on joku legendat ja sitten semmoisella airbrushatut, tiedätkö, Olavi Virta ja Badding ja Irvin ja kyllä. Laila Kinnunen, niin samalla tavalla mä ajattelin, että se niin kuin meidän urheilusuomi voisi olla todella ihmisessä kiertue sirkusrekassa silleen airbrushattu vähän silleen köpöstössä. Että se eka mielikuva, eka ajatus, mikä meille tuli, niin on se, että niin kuin, Commodore 64, se on Winter Games, tiedätkö? Joo. Et siinä on niinku, et meillä on vaan niinku 10 biisiä ja ne on niinku lajeja. Et sulla on joku seiväshyppy ja ampumahiihto ja niissä on aina silleen tulee tietynlainen niinku Litmasesta kertova biisi, niin sinne piti tsekata kaikki, että Ronald de Boer ja kaikki, että mikä stadioni se nyt oli, missä se aina pelasi sitä ja sitten Suomen niinku urheilun tila näyttäisi olevan niinku tällä hetkellä aika niinku surkeassa kunnossa, kun vertaa siihen, mitä se on ollut vielä joku parikymmentä vuotta sitten, niin onko sulla siihen mitään niinku ajatuksia siitä? Jossain lähellä silleen niinku samastuttavan matkan päässä jotain esimerkkejä jostain tyypeistä, jotka pystyy niinku pärjäämään sikahyvin jossain jutussa, niin jengi haluaa käydä matkia niitä. On vaan niinku tilastollista todennäköisyyttä vastaan, että liian pienestä määrästä nousisi joku tosi poikkeuksellinen kyky. Ihan silkkaa lottoa. Missä Saimaata voi nähdä nyt 2018 keväällä? Huhtikuussa meillä on niinku kulttuuritalolla 7. päivä, niin semmonen oma isompi keikka. Ja se on se niinku pultsa on sen, siellä on lavat ja systeemit sen kokoisia, että siellä pystyy toteuttamaan sit vähän show ja tuollaista visuaalista asiaa. Siellä me tykitellään sit niin sanotusti koko rahalla. Ja stressholdi on silleen, että no ehkä sitä voisi johonkin vääntäytyä tätä nyt katsoa. Mä sanoisin, että siellä kultsal voi olla. Ja seuraavaksi. Oliko se 7.4. Joo. Jeps.
Okei, eli Kultsalle siis kaikki. Kiitos paljon Matille ja ei muuta kuin hyvää keikkaa tänä iltana. Kiitos, kiitos. Kiitos haastattelusta ja terveisiä. Terveisiä Matille. Niin, kun mun tuli tästä, jotenkin tästä asetelmasta mieleen ja se kissa. Seuraavassa jaksossa mä tapaan Kimmo Valtasen. Triatlonisti, isä ja Universal Music Finlandin toimitusjohtaja. Käytetään intensiteettiä, watteja, joko määrää tai muuta niin, että sä uskallat ottaa kropasta ulos. Mutta sitten on hyvä pitkä cooldown-vaihe vielä myöskin, jossa sit tietyllä lailla niinku palautetaan ne kierrokset ja kroppa palautuu.